Kutsumukseni löysinkö, elolleni tarkoituksen ja suunnan, kirjoittamalla mieltäni kevennän. Päätäni avaan, huoneisiini kurkistan, ovia availen. Sieltäpä lohdutusta mä itselleni löydän. Ihana ilo. Auringonpaiste polttaa. Lapset nauravat. Kuplivan keltaistako? Elämä on parasta. 16 vuotta olen asunut tässä talossa, jossa olen nyt yötä ensi kertaa vuosiin, heräten kauniiseen kesäaamuun. Tikka kuuluu hakkaavan puhelinpylvästä, jossa onkin jo melkoinen kolo vuosien koputtelusta. Huomenta ja tervetuloa, tuntuvat seinät sanovan minulle. Sinua onkin kaivattu. Kiitän ja tunnustan itsekin kaivanneeni, pitäen samalla vanhaa vihreää nallea sylissäni, tunnustellen sitä ja nuuhkien sen tuttua tuoksua. Ajatuksiini vaipuneena säpsähdän, kun traktori pärähtää käyntiin naapurissa, jonne on näemmä saapunut Helsingin sukulaisia. Heinäntekohommiin ovat selvästi alkamassa, ja siinä samassa päätän tarjoutua mukaan. Vieläköhän osaan laittaa heinää seipäälle, kuten nuorena osasin. Avaan kaikki ikkunat Sepposen selälleen, päästän raikkaan kesäilman puhdistamaan kaikki nurkat ikävistä muistoista ja ajatuksista. Tästä tulee hyvä päivä. Hei, näen, että sinulla ei ole kaikki hyvin. Haluaisitko puhua siitä? Kieltämättä on vaikeaa. Ahdistaa ja en osaa nauttia niistäkään asioista, jotka ovat ennen tuoneet iloa. Tulevaisuuden minänä voin kertoa, että tämä tulee menemään ohitse. Sinä saat haettua apua ja selviät kyllä. Katoavatko nämä ikävät ajatukset joskus? Pystynkö elämään elämääni ilman, että kaikki muistuttaa menneestä? Kyllä ne katoavat. Ne voivat tulla takaisin, mutta opit antamaan niiden tulla ja mennä. Opit jossain vaiheessa, että kaikki on vain ohimenevää, niin hyvät kuin huonotkin asiat. Joku, mikä merkitsee nyt paljon ja saa aikaan suuria tunteita, on joskus tulevaisuudessa täysin yhdentekevää. Tämän kuuleminen helpottaa vähän. En luovuta, vaan päätän taistella ja oppia taas nauttimaan elämän pienistä asioista. Esto Tambien Pasara. Pieni puro puikkelehtii vanhan metsän keskellä. Kalle nostaa kätensä ja osoittaa sormella metsän reunaa. Tuolla pidän toisen kahvitaukoni. Kun onnellisuuden tunne tulee kohdalle, siitä pitää nauttia täysillä, sillä kohta sitä ei enää ole, toteaa Kalle itsekseen. Metsästä kuuluu pöllön huhuilua. Reissumies pakkaa reppunsa ja suuntaa kohti uusia seikkailuja. Puro jatkaa määrättyjä polkujaan. Sateen ropina, alastomat lehtipuut, luonto odottaa. Talvi ovelle hiipii, lumihiutaleet leijuu, valkoiseen maa pukeutuu. Yksin vaeltaminen ajatuksena kiehtoo minua, mutta samalla myös pelottaa. Saisinko unta teltassa luonnon ääniä kuunnellen? Mikä minua voisi uhata? Saanko apua jostain, jos tarvitsen sitä? Kyse taitaa olla vain itseluottamuksesta ja sanoittamattomien pelkojen kohtaamisesta. Eikö se olisikin paljon vaarallisempaa liikkua yöllä yksin kaupungissa kuin telttailla metsässä kaukana muista? Miksi en ole pelännyt liikkua kaupungissa? Ihminen on kuitenkin se vaarallisin otus. Olisiko ihanaa herätä aamulla luonnon ääniin ja laittaa tulet nuotioon, keittää teetä ja nauttia aamupalaa? Uskaltaisinko minä kokeilla? Ehkä ensin seurassa. Sä teet auringon, rungossa koivun käävät, ilma syksyinen, monta sävyä ruskan, yön kosteinen ruohikko. Ruskainen metsä loistaa, puro solisee, lehdet havisee, käpytikka koputtaa. Oi, uupumuskin väistyy. Aurinko nousee, pikkupakkanen tekee kuurankukkia parvekelaseihin.
Syksy ja talvi käyvät köyden vetoa. Kumpi voittaa? Syksy taipuu hiipivän talven tieltä. Marraskuu tuo Liisan liukkaat ja Kaisan kaljamat. Matalalla paistava aurinko ei lämmitä. Odottelemme tonttujen kurkistelua ikkunoiden takaa. Ja joulua. Lämmintä, punaista, vihreää, hopea- ja kultakimallusta. Joulukuusen sievät valot.